saapuvalle yleisölle tarjotaan tuota tapahtumia radalla koko ajan aivan eri mallilla kuin vielä viime vuonna ja sitä edellisenä vuonna, jolloin varsinkin perjantai-päivien ensimmäinen harjoitusjakso tuppasi olemaan vähän semmoinen tallin kolmoskuljettajien sessio, ja vasta sitten jälkimmäisessä sessiossa tulivat varsinaiset kisakuskit rataa kiertämään, ja silloinkin joidenkin osalta nuo kierrokset jäivät aika lailla vähiin, mutta nyt on ollut tapahtumia niin aamulla, vaikka rata oli silloin vielä kostea kuin nyt tämän iltapäivän aikanakin, niin todella hieno homma, että tämä sääntö on otettu tuota tai pantu voimaa ja tuossa niin kun katsotaan tuota Jenson Buttonin kierroslukumittaria, niin kyllä se aika sinne 19 000 on vedetty toi kone, et ei tarvi näkee tästäkin hyvin, ettei säästellä kyllä mitään, et sinne siellä se just rajoittaa siinä 19 000 ja sinne asti kyllä vedetään, eli kaikki tehot on käynnissä, niinpä myöskin kierrosajat, joita tänään on nopeimmat ajat ajetaan, niin ne on muuten varmaan itse asiassa tämän päivän ajat on paljon kovempia kuin huomisen. Saattaa hyvin olla. Täytyy muistaa se, että huomisesta aamusta lähtien on sitten autossa ne moottorit, joilla pitää selviytyä sekä täällä lauantain että sunnuntain ajamisista, että sitten 3 viikon kuluttua Malesiassa siellä lauantain ja sunnuntain ajamisista. Elikkä itse asiassa ne on varmasti tänään kovempia. Ne on totta, se on ihan totta. Huomisissa vapaissa harjoituksissa varmaan toi varvikello ei ihan tonne asti kierrä. Ja Buttonin sijoitus on 8., kun tuosta kärkiryhmästä kympin sakista tällä hetkellä.